Joo, nyt teemme vlogi suunnittelemme väga hea schedule ja siis homme mennä kun teemme seda. Ja Robert, missu feeling? Väga hea, feeling? Väga hea. Ja, okei. Miks me muuta viruudet? Mage, missu feeling? Sue maa. Mage ja Laura. Miks me puhutaan feeling? Miks me ylipäätään? Mä puhun mitä mä haluan. Minä siin Robertiga vloggimme siin museos. Väga coolit lapset, siis meillä on teiset coolit lapset. Siis meillä on vielä Jyväskylä lapset. Robert, miksi se mua kuvaa suuri? Koska toi hotellikyltti on hieno. Tuuga. Jokaiselle on tässä puoli neliötä tilaa. Myös tuossa seisoo. Iso mies. No niin, tuntuu, että kaikki ovat paikalla enemmän vähemmän. Ja tervetuloa Indisen radiokeskukseen. Muistuttaisin teitä, arvoisat vierat, mistä tulee sana KGB. No kuten näette, suomeksi sanotaan KGB, viroksi, jos on mielenkiintoista, KGB, englanniksi KGB, ranskaksi KGB, kukaan ei käännä, kaikki ymmärtävät. Tämä sana on otettu venäjän kielestä, se tarkoittaa valtion turvallisuuskomitea. Se oli Neuvostoliiton tiedustelupalvelu ja turvallisuuspoliisi. Valtion turvallisuuskomitealla, eli KGB:llä, oli kaksi huonetta myös toisessa kerroksessa. Tässä on toisen kerroksen piirros, ja piirros on suomeksi, koska rakennusmiehet olivat suomalaisia. Jälleen, myöhemmin voitte kaikki tarkistaa, tässä on kaksi pientä huonetta. Nämä huonet olivat, minä korostan sana olivat, ravintolan hallintoa varten ja levonurkausta varten. Mutta nyt pitäisi tunnustaa, että ravintolan hallintoa ja levonurkausta tuossa ei ollut. Tuossa istuivat KGB-miehet ja salakuuntelivat. Tuossa tapahtui huoneiden, ravintolan ja valuuttavaarin salakuuntelu. Mutta toinen kysymys, johon mun pitää usein vastata. Destacado sobre mi vida una tormenta de padecer. Todos me engañan, todos me humillan, pero conmigo no han de poder. Más de cinco calmantes montes, todas las penas se acabarán. Ah, mira. Daniel. Make.